Miltä vaikuttaa? Katos vähän tänne päin. Sano sitten, kun näkyy kuningatar, niin mä tuun ottaa kuvan. Ei sitä emoa tarvii nähdä. Näkyykö? No terve. No nyt täällä on yksi vihanen. Mä laitan tänne, että hunajaprojekti alkaa. Milloin me ruvetaan sitä hunajaa saamaan? No, jos tää on yhtä kuiva kuin viime kesänä, ei välttämättä edes tuu hunajaa. Mut sä oot laittanut tähän mitä 400 euroa säästöjä per pesä. Siinä saa muutama hunajapurki myydä. Opintolainaa. Mitä? No ei mulla mitään säästöjä. Siis oot sä laittanut tuhansia euroja opintolainaan mehiläisiin? Joo. Ne rahat on tarkoitettu sun opiskeluun. Millä sä aiot elää syksyllä? No koska sitä hunajaa saa? Tulin nyt kuitenkin tarkistamaan, että oot sä hengissä täällä. Tuu kattoo. Mitä? Täällä syntyy mehiläinen. Moi tyyppi. Onpas se pieni. Mitä helvettiä? Mitä? Mikä toi on? Sun koulu mainostaa tämmöstä ympäristöhanketta FASessa. Keramiikkamuotoilun opiskelijat puhdistavat saastunutta maaperää. Miks nää on sun luokkalaisia? Ja en mä oo tehnyt sitä gradua. Hei, tää on lopputyö. Säkin voisit tehdä jotain tämmöstä. Voi perse. Kai sä nyt paperit otat sieltä ulos vai... Mikä se on se ongelma? Joku lentää pois. Tää pesä pitää jakaa. Ota kiinni nyt! Me ollaan tekemässä. Tonne noin. Älä niin nopeesti! Miten sä voit pelätä joka ikistä mehiläistä? Sä oot ite ihan hysperinen! Sulla on kaikki niin pitun vaikeeta koko ajan. Ollaanko kavereita? Joo. Nyt ne ei ainakaan lähde parveilemaan. Sitten kun tää tästä oikein rupee sujumaan, niin me voitais ruveta pitämään semmoista hunajakahvilaa. Ehkä ihan totta. Sä vedät semmosia mehiläissafareita ja meikäläinen hoitaa kaffepuolen ja semmoista elämysbisnestä. Sitten myydään niille mukaan muutama hunajapurkki ja... Mikä toi on? Tuohon leikkuri. No vastahan te ostitte uuden.
Niin, mutta on niin iso tää piha, niin ei sitä jaksa semmosella tavallisella. Ai koska on jaksa, niin sit on pakko hankkia taas joku uusi romu pyörimään. Ja pakko kitata noita desinfissyjä. Eikö teillä oo se joku kuplakone? Onpa niitä paljon. Ja miten näitä on näin helvetisti? Niin nää mahdu olee täällä. Tarvii lisää pesälaatikoita. Eihän meillä ole enää. No ei ole niin. Vittu. Mitä sä nyt meinaat? Meidän pitää lähteä ostamaan laatikoita tai parvi lentää pois ja kuolee. Nytkö? Nyt. No eikö ne nyt pärjää juhannuksen yli, kun vieraat tulee ihan ei just? Ei pärjää. Mä en lähde sun kanssa yhtään mihinkään. Kuinka pahasti me jututaan ruuhkaa. Niitä pesälaatikoita mä en sitten ala sun kanssa kasaamaan. Ei tarviikaan. Tiedätkö sä, Eedi, kun mulla on oikeesti muutakin tekemistä kuin nää sun mehiläiset? Joo. Mä hoidan. Tässä sun touhussa ei ole mitään järkeä. Mä en ymmärrä, että mikset sä voit käydä sitä koulua loppuun. Minkä tähden sä heität tulevaisuutesi hukkaan? Mä haluan valmistua sellaiseen ammattiin, jonka tarkoituksena on vaan tuottaa lisää tavaraa. Miksi mä käyttäisin mun aikaa johonkin kippojen tekemiseen, kun oikeastaan pitäisi vaan luopua kaikesta?
Katos! Nuoriso-osastakin heräilee. No, kokko Looro. Tuu syömään nyt jotain ennen kuin menee parempiin suihin. Ei kun mä tulin vaan moikkaamaan tästä lähössä. No kai sä nyt kuitenkin syöt jotain. En mä kiitos. Mun pitää nyt lähteä. Hei, odotas vähän, Olli. Ne tuliaiset, kaivan nyt sieltä niin, joo. Sinne päällä. Kato, että ne menee oikein päin. Tässä. Siitä. Annelle. Tää on niin hyvä. Ja kummitytölle. Kiitos. Ole hyvä. No, pukekaas päälle. Olli, hei, mihin mä laitoin sen mun puhelimeen? Äskyhän sä kuvasit jotain kukkapenkkiä. Hei, tää on ihana, kiitos. Eikö se ookin? Eikö täällä sä, kato tän kannan alla. No niin, mies nyt sinne lapses viereen, niin otetaan kuva. No niin, ja sitten sanokaa vaikka hunajaa. En mä kestä, voi meidän pientä edelmiä. Oi. Tonne. Niin mistä te kekkasitte tän hunajabisnekseen? No, mä oon aika paljon lukenut tosta niinku pölyttäjäkadosta. Niin Eedillä on niille nimetkin. Sanois Eedi, mitkä ne oli? Yksi on Greta ja yksi on Pentti. Hei, mites toi hunaja? Paljon maksaa purkki? No sitä mä oon just Eedille sanonut, että kyllä pitäisi työlle saada oikea hinta. Varmaan tosi vaativaa hommaa. No ei se loppujen lopuksi oo. Että kun vaan tietää, mitä tekee. Mettään surahti. Eikä se tosissaan. Eedi, et sä saa niitä yksin sieltä. Tuo Eedi takaisin. Eedi! Eedi! Katsomaan sieltä me tästä. Eedi! Ilman puhelinta lähit tolleen. Näkyykö ampiaisia? No nyt se tuli. Täällä on hei ihan just ruokaa. Ostettiin tämmösiä kasvisnakkeja. Nää on jotakin iltalehden testivoittajia. No minne sä nyt meet? Eedi! Sun kaverit on soittanut 100 kertaa. Et mene enää yhtään mihinkään. Ai saatana! Anne! Olisikohan vessan kaapissa? Autossa on ainakin kyypakkaus. Perkeleinen nakit! Nyt on pesän katto kiinni. Näytäs.
Ei oo paha. Muakin on joskus pistänyt mehiläinen. Eli mitäs meidän nyt sit pitäis tehdä? En tiedä. Meillä on nyt sitten yhdestä pesästä lähtenyt parvi. Ja emo. Eli meillä on emoton pesä. Eikö niitä nyt saa ihan jostain netistä tilattua? Mennä syömään nakkeja. Siellä on saunakin lämpimänä. Kaverit. Tässä on teidän uusi kuningatar. Toivotaan, että ne hyväksyy sen. Kyllä ne hyväksyy. Miksi helvetissä me ostettiin käsikäyttöinen linko? Sähän se ostat. Kuulemma pienempi hiilijalanjälki. Tiedätkö, mä olin sun ikäinen, kun mä sain sut. Mä en halua tulee syksy ja pimeä ja sä lähdet Helsinkiin. Meillä on vielä 150 kiloa hunajaa purkitettavana ja myytävänä. Oi Jeesus. Sitten talviruokinta ja punkkitorjunta. No saat ainakin lyhennettyä opintolainaa, kun saadaan toisatsi myytyä. Mä kyllä ajattelin, että mä voisin niillä rahoilla ostaa ensi kesäksi pari pesää lisää. Etkä osta. Ehkä 5 tai 6. Just hyvä.
kaivakaa kuoppa ja heittäkää mut sinne. Kunhan muistatte kertoa mehiläisille, ettei mua enää oo, että pääsevät saattoon. Toivon meneväni ennen niitä. Selkäranka katkeaa. Meidät aalto pyyhkäisee.